saapuneet Intiaan väsyneinä, valvoneina. Friend, change? No thanks. Then no. No, madam. Madam, 20 no. Tunnelma täällä meidän mahtavassa lokaalissa, jonne juuri mahtuu nämä 3 sänkyä, eipä paljon muuta mahdukaan. Sähköratkaisut ovat mielenkiintoisia. Yritän laittaa Telkkari kun laittaa päälle, niin silloin hieman alkaa ilmeisesti olemaan ylikuormitusta sähköpiuhoissa. Koitais nyt laittaa kanava päälle. No joo, jotain pikku häikkääkään täytyy olla. Joo, siitä saa napakoita sähköiskuja niin illan piristykseksi. TVn pinnasta ilmeisesti mahdotukset ei ole ihan kohdallaan. Mitäs tää ulkopuoli sitten? Täällä toimii valo kyllä ihan hyvin. Tuo on aika näppärästi vedetty toi piuha tossa siististi täältä ulkokautta. No se on linjassa muutenkin tähän rakentamisen laatutasoon. Näähän on tällaisia täällä rakennustyömaalla valettuja harkkoja ja tiiliä, joita nämä kaverit tuosta paikallisesta punamullasta tai mitä liejua on, niin valavat. Ja tietysti niin kuin laatu on sen mukaista. No nää on ihan hienoja nämä mosaikkisysteemit. Siellä on jotain vanhaa kaakelia pistetty palasiksi ja niistä rakenneltu näppärästi tämmöistä mosaikkisysteemiä. Kaikista kuopuu semmonen tietty laatutaso, että ihan täyden 10 annan kyllä tästä rakentamisen laadusta. Siellähän näitä rakennuskavereita näyttäisikin olevan ihan työn touhuissa. Semmoista ahkeran puoleista meininkiä, tehokasta, systemaattista touhua. Siinä on joku työmaakokous varmaan meneillään. Siinä pohditaan vähän niinku tulevia rakennusoperaatioita. Joo, siellä on näitä tiiliä nyt sitten, mitä ne tossa kyhää työmaalla. Joku tommonen hotelli siellä nyt sitten nousee tuohon viereen kanssa tätä samaa laatua kuin tämäkin ja tämä viereinen hotelli. Joo, kyllä tää ihan romahdusvaarassa on tää kämppä. Eihän tällaista. Tää talohan olisi eristetty ja tyhjennetty Suomessa jo ajat sitten, mutta täällä sitä vaan asustellaan. Eikä täältä voi sängystänsä kurkkia tonne altaalle tuolta reiästä. Pyyhä on siellä näköjään. Et näin.